Tehdään pieni ilmatilatutkimus tässä, että millaista ilmaa täällä on tänään. Kato, ovikin oli lukossa tossa, että nyt on toi marraskuun viimeinen 30. päivä ja täällä on satanut koko yö vettä. Tossa on, mitä on vähän lunta jäljellä, niin on tuolla ton verran ja kaikki muut on sit melkein lähtenyt. Et tässähän tuli joku 15 senttiä, tuli viime viikentinä, tuli lunta, mutta nyt niistä ei ole tietoakaan tänään. Ja täällä on, mitä täällä on nyt, mulla on tää mittari tässä, täällä on 6,7 astetta lämmintä, se pitäisi mennä tänään johonkin 8-9, nyt siihen tippuu vettä, kato, meneekö se rikki. Kello on nyt jotain 1 ja huomenna on joulukuun ensimmäinen päivä. En tiedä, jos sit tulee lunta jouluksikaan, kun tässähän mä tein viime vuonna just samanlaisen videon, se oli 26. päivä, mä katsoin, että silloin oli just samanlainen ilma kuin on nyt, että ei ollut lunta ja vettä satoja. Tuolla naapurissa vaan rakennelmat nousee ja sinne tulee keittiä ja kaiken näköistä, mutta no onhan se ainakin vielä hyvä työilma siellä, vaikka sataakin, mutta joo, tämmönen ilma täällä sitten on joulukuun alussa, että onhan tää parempi tietysti kuin lumi, ettei tätä aina ainakaan tarvi lapioida sitten sen puolesta, mutta kyllä se kaikki on lähtenyt melkein, että eipä tosiaan oo paljon, mutta kyllähän sitä tietysti kohta lisää voi tulla, mutta katsotaan sitten, että mitä tässä tapahtuu.